oltiin yhdessä vajaa vuosta Juhan kanssa ja se vuoden aikana niin puolet mun tavaroista ja mun siskotavaroista niin varastettiin. Eikä siellä kukaan ollut muu varkaana kuin Juha. Sieltä lähti kaikki aurinkolasit kävelee ja Juha käyttää naisten meikkejä niin ja sieltä lähti myös kaikki meikit ja sieltä lähti myös kaikki teepaidat ja hupporit ja kaikki lähti kävelemään tän Juha Immosen mukana. Et kiitos Juholle tästä, kun te kuvaatte tämmönen YouTubeen. Niin terveisiä vaan Juhalle, et kiitos tästä ystävyydestä.